Permalaisilla oli useanlaisia epäjumalia. Toiset suuria ja pieniä, toiset keskikokoisia. Muutamat olivat kuuluisia ja mainioita. Muutamia oli aivan lukemattoman paljon. Toisia rukoilivat vain harvat ja osoittivat niille vähäistä kunniaa, mutta toisia palvoivat monet. Ei ainoastaan lähellä asuvat, vaan myös kaukaiset. Heillä on muutamia epäjumalia, joiden luokse he tulevat kaukaa ja tuovat kaukaisista paikoista niille lahjoja. Semmoisiakin, jotka ovat 3 ja 4 päivän matkan päässä. Ja viikonkin matkan päässä. Tällaisia suuria uhrijuhlia votjakit viettävät kylän yhteisissä uhrilehdoissa. Suomalais-ugrilaisten kansojen permalaiseen haaraan kuuluvat udmurtit eli votjakit elävät Euroopan itäisellä reunalla Kama- ja Jatka-joukkojen välisellä alueella. Vaikka udmurtin tasavalta nimeään, ovat udmurtit, joita nykyään on noin 700 000 henkeä, vähemmistö asuma-alueella. Udmurttia puhutaan ennen kaikkea maanviljelyksellä elävissä kylissä, jotka Etelä-Udmurtiassa sijaitsevat lomittain venäläis-, mari- ja tataarikylien kanssa. Bolgaarien, mongolien ja tataarien alaisuudessa eläneet udmurtit joutuivat venäläisen kulttuurin piiriin vasta 1400-luvun puolivälissä kultaisen Ordan kukistuttua. Muutamat 2 suuren valtauskonnon, islamin ja kristinuskon välissä sijaitsevat eteläiset udmurttikylät ovat pitäneet kunniassa oman etnisen uskontonsa näihin päiviin saakka. Saapuessani kylään oli vaikeaa saada yöksiä. Ei kukaan voinut käsittää, miksi minä oikeastaan tulin. Vaikea oli sanoa, että tulin heitä ja heidän menojansa tutkimaan. Sanoin, että keisari on lähettänyt, sillä hän tahtoo tietää, miten votjakit asuvat. Ainoa tervehdyssana, jota kansa käyttää, on mihinkä menet. Eli toisin sanoen, elä vaan meille mene. Rukouksissaan he pyytävät, että jumalat varjelisivat heidän lapsiaan ja karjojaan vieraan silmiltä. Näin kirjoitti uskontotieteilijä Uuno Harva matkakirjeessään Turun Sanomissa vuonna 1911. Hän teki votjakkien luo useita tutkimusmatkoja. Samoissa maisemissa kulkivat myös kansatieteilijät U.T. Sirelius ja Yrjö Vihman kenttätyömatkoillaan. 90-luvulla ovat ensimmäiset ulkomaalaiset tutkijat päässeet näille pitkään suljettuina olleille alueille. Anna-Leena Siikala osallistui Viron kansallismuseon ja Udmurtian museon etnografiseen tutkimusmatkaan Etelä-Udmurtiaan ja tallensi videonauhalle kyläelämää ja 2 uhrijuhlan tapahtumat. Toisin kuin ajatellaan, niin nämä kyläläiset eivät ole suinkaan mitään tämmöistä luonnonkansaa, joka elää jossakin täysin suljetussa maailmassa. Päinvastoin he ovat yllättävän selvillä maailman asioista, vaikka he pitävät yllä tämän oman kulttuurinsa. Ja Suomessa kun lähdin Udmurtiaan,
niin yliopistollakin kysyttiin, että sinne Siperiaan, kun sinä menet, että Udmurtiasta ei tiedetä juuri mitään, koska se on ollut suljettu alue. Sen sijaan näissä kylissä melkein kaikki ihmiset tiesivät Suomen ja sanoivat, että Suomi on meidän isoveli, me ollaan pikkuveli ja me toivomme, että suomalaiset muistisivat meitä. Ja he muistivat myös, että Uno Harva oli ollut siellä Udmurtiassa. Wotjakkien maailmankuva oli kolmikerroksinen. 1. Taivas, jossa asuu taivaan jumala Inmar. 2. Maa, ihmisten asuttama kerros. Sekä 3. Maan alainen osa, jossa vainajat asuvat. Inmarin uhri toimitetaan vanhassa kyläkuolassa, joka kuuluu viimeisiin Euroopan etnisten uskontojen toimiviin kulttirakennuksiin. Kuola on ikivanha suomalaisugrilainen sana, jonka vastine Itämeren Suomen alueella on kota. Kylän pyhä Kuola sijaitsee tiettömän taipaleen päässä kylää saartavassa metsässä. Kylän suvut jakautuvat 2 ryhmään, joista toinen palvoo Inmaria, jonka nimi on samaa juurta kuin suomalaiskarjalainen Ilmarinen. Toinen sukuryhmä palvoo Luudlehdossa tatarilaisvaikutteista olentoa Keremetiä. Molemmat riittijuhlat järjestetään Petron päivänä heinäkuussa vuodentulon menestyksen turvaamiseksi. Täällä on nimittäin paitsi vakituista Kuolan vartijaa, joka uhritilaisuudessa toimittaa uhrirukoukset, lisäksi erityiset toimihenkilöt, joiden tehtävänä on pitää huolta pitomenojen järjestämisestä. Kuola on ikkunaton pieni tupa, jonka keskellä palaa tuli. Orsilla riippuu ortodoksisen tavan mukaan uhriliiduja, jotka on luvattu Inmarille. Peräseinällä ovat alttaripöydät ja oikeassa peränurkassa pyhä hylly, jolle asetetaan Kuolan vartijahengen uhri. Uhritoimituksessa on Wotjakeilla tapana asettaa hyllylle osa uhriantimista ja osa polttaa tulessa. Leivällä rukoiltaessa asetetaan uhrileipä aina Kuolan nurkkahyllylle, joka varta vasten katetaan valkoisella liinalla. Pääalttarilla uhripapin edessä ovat pöydällä uhriastiat. Ne, kuten kaikki Kuolassa olevat esineet, ovat pyhiä, eikä niitä voi siirtää muualle. Tarinat kertovat, että Kuolan Vorsud-henget ovat rangaisseet tavaroiden siirtäjiä. Rukoustilaisuus alkaa aamulla. Kuola koristellaan vihreillä lehvillä. Keittopaikkoja aletaan rakentaa uhripuuron valmistamista varten. Nykyaikana ovat veriuhrit Kuolajuhlissa alkaneet käydä harvinaisiksi. Siinäkin tapauksessa, että Wotjakit uhraavat vain leipää tai ohukaisia, on vanhemman uhritavan muistomerkkinä uhrituli joka kerta viritettävä. Kumminkin on ainakin kertavuodessa yhteisvaroin toimitettava veriuhri. Niin on esimerkiksi Kasanin läänissä tapana joka syksy uhrata Vorsudille hanhi tai sorsa. Varsinaiset rukoukset suorittavat papit Kuolassa 4 hengen muodostelmassa. Käyttäytyminen Kuolassa on tarkoin säädeltyä. Vasen puoli on miesten aluetta, jonne naisilla ei ole pääsyä. Kuolassa siunataan hanhet ja jokaisen perheen valmistama kumyska, vodkan kaltainen alkoholijuoma. Miehet hoitavat uhrieläinten teurastuksen. Naiset keittävät uhripuuron hanhen lihoista ja ryyneistä. Juhlan aikana kerätään varoja seuraavan vuoden juhlien valmistelua varten.
Taivaan jumala Inmar on maanviljelyksen jumala. Häneltä pyydetään hyvää satoa ja suotuisia ilmoja. Vanhat naiset jakelevat Kuolassa siunattua kumyskaa sukulaisille ja ystäville. Sain kumyskaa sellaisesta pienestä pahkakupista nauttia sen Inmarin maljan myöskin. Ja kyllä mun täytyy sanoa, että mulla tuli kyyneleet silmiin ja vieläkin tulee. Mä muistan sitä, se oli jotenkin niin sillain, sitä on vaikea selittää. Se on vaikea selittää. No, nämä ihmiset on sellainen, tämä on ollut, Urmurti on ollut suljettu alue ja näiltä ihmisiltä puuttuu tosiaan länsimaisen ihmisen monet roolit, monet naamiot. Ihmiset on luonnollisia ja siinä niin kuin luonnollisella tavalla arvokkaita myöskin. Siinä ei ole sellaista sen kaltaista hartauden tavoittelua lainkaan, joka leimaa näitä suuria uskontoja, vaan se on sellaista hyvin arkista, mutta samalla hyvin arvokasta se käyttäytymistä. Se on ehkä tämä luontouskonnon ominaisuus juuri, että siinä ei pyritä tällaiseen niin kuin vallan tehostamiseen näyttävillä asetelmilla.
Illalla ihmiset saapuvat metsästä kylään, missä ilonpito jatkuu. Samaan aikaan kylän toinen sukuryhmä valmistautuu palvomaan keremetiä pyhässä Loud-lehdossa. Sana keremet, joka arabian kielessä merkitsee pyhää, koskematonta, lienee alkujaan ollut itse pyhäkön eli uhrilehdon nimitys, vaikka se myöhemmin on tullut merkitsemään myös pyhäkössä asuvaa henkeä. Missä Loud sijaitseekin, metsässä tai aukealla maalla, aina se on aitauksen ympäröimä ja sitä paikkaa kansa kavahtaa taikauskoisesta pelosta. Loud-haltijaa monissa paikoin pidetään pahana olentona. Niin kertoo Shestakov, että Keremet-metsikkö on pahalle hengelle pyhitetty. Bogajevski sanoo, että Loud on hirveä ihmisten kiusaaja. Myös Vihman kertoo Wodjakkien vakuuttaneen hänelle, että Loud-uhrit toimitetaan pahalle hengelle ja että tämän uhripaikan rukouksissa ei muistella Jumalaa. Viimeksi mainittu seikka ei kuitenkaan riitä osoittamaan, että Loud Wodjakkien alkuperäisen käsityksen mukaan olisi ollut ehdottoman paha olento. Sellaisiksi ovat pakanalliset haltijat usein muuttuneet vasta korkeampien uskontojen vaikutuksesta. Koko tämä Loud-kultti on tällaista aika vanhaa itä-eurooppalaista lehtokulttitraditiota. Se on hyvin samanlainen kultti kuin mitä on sitten Karjalassa ja Inkerissä, vaikka tietysti nämä olennot, joita palvotaan, on erilaisia. Se on miesten kultti, salainen kultti, ja siinä esimerkiksi kun kuljetaan tässä kulttipaikalla, niin Loudissa kuljetaan hiljaa, liikutaan tällaisissa niin kuin muodostelmissa, ehkä riveittäin tai peräkkäin, ja rukoillaan tällaisessa tietyssä järjestyksessä, vanhemmat miehet, keski-ikäiset miehet, nuoremmat miehet järjestyksessä. Koska mä olin nainen ja ulkopuolinen, niin mä en saanut mennä kovin lähelle sitä itse pyhää lehtoa ja menin vain siihen
saakka, kun mulle annettiin sitten se äärimmäinen lupa. Keremet vaatii aina veriuhria. Tällä kertaa uhrataan 2 valkeaa lammasta. Niiden teurastus tapahtuu illalla ennen pimeän laskeutumista. Uhrieläimet teurastetaan perimmäisen tavan mukaan kukkulan kupeella vähän matkan päässä pyhästä aitauksesta. Koivuvitsalla pirskotellaan eläimen päälle vettä. Mikäli se värisee, hyväksyy keremet uhrin. Tämä itse uhritilaisuus on alkuillasta tai sanotaan 9 aikaan. Ja nämä osallistujat tulevat sitten, kun pimeä laskeutuu sinne 10 aikaan. Ja koko yö odotellaan tämän uhripuuron valmistumista pimeässä siellä. Miehillä oli oma nuotionsa tämän aitauksen luudin vieressä ja meillä oli täällä ulkopuolella. Siinä on hyvin sellainen mystinen se tunnelma kyllä. Vodjakit rukoilevat Keremetissä kasvot etelään päin. Uhripappi asettaa teuraat ja muut uhrit Keremetissä tulen ääreen etelää kohti ja sanoo: Inmar saltan jes, me uhraamme sinulle punaisen oriin tai valkean lampaan viljankorjuun vuoksi. Vapauta meidät taudeista, tee meidät rikkaiksi, anna terveyttä, siunaa hallitsijaa. Kun luut-haltijalle on annettu sille tuleva uhriosa, jakavat toimihenkilöt lihan ynnä puuron, jota toisin paikoin myös uhrilehdossa valmistetaan, jokaisen luudissa palvovan perhekunnan kesken asettaen kunkin lautaselle yhtä suuren ruokamäärän. Sen jälkeen istuutuu kukin kedolle ruokakuppinsa ääreen aterioimaan. Mitä uhriruuista jää syömättä, on vodjakeilla tapana kerätä liinaseen kotolaisille vietäväksi. Jäljelle jäänyt liha vietiin kotiin, jossa se nautittiin yhdessä vaimojen ja lasten kerran. Näiltä pieniltä kansolta menee usein sellainen oman arvon tunto. Ja tämä on kokenut monta kertaa, kun mä olen liikkunut eri puolilla Eurooppaa, sekä lännessä että idässä. Niin ihmiset sanoo, että eihän me olla mitään, että me hävetään meidän omaa kulttuuria, tai meitä ei arvosteta. Tämä asia voidaan kääntää toisinpäin, että valtakulttuuriedustajat ei arvosta meitä. Ja sen takia niin kuin tarvitaan sellaisia kulttuurisia symboleja. Ja niitä nyt suomalaisukulaisten kansojen edustajat pyrkivät luomaan. Ja esimerkiksi nämä rituaalit ovat yksi tällainen, että monet sivistyneistön edustajat haluavat pitää kiinni näistä rituaalista, koska ne on jotakin sellaista, joka on näiden suomalaisukulaisten pienten kansojen omaa. Että se on niin kuin tavallaan yhteys siihen oman kulttuurin menneisyyteen.
Votjakit kerran olivat niin masentuneet ulkonaisista vastoinkäymisistä, että he pitivät liian raskaana lepyttää Keremetiä uhreilla ja siksi päättivät hyljätä sen. Eräs tattari suostuikin 15 ruplan hinnasta kuljettamaan Keremetin pois, kooten mukaansa kaikki lehdossa olevat uhrikapineet. Mutta Votjakkien harras toivomus ei kuitenkaan toteutunut, sillä yhä edelleen Keremet heitä vaivasi. Kansan mielestä se johtui siitä, ettei tattari ollut vienyt uhrikapineita tarpeeksi kauas, vaan heittänyt ne kylän pelloille.